Moi, se olisi LPS-taika täällä. Ja mun kaveri on mun kylässä, sano moi. Moi! Ja meidän aiheen nimi on haastattelu. Video 2. Joten aloitetaan! Mikä teidän lempivärisi? Minun lempivärini on pinkki. Kiitos. Mikä on sinun lempihymiösi? Tämä on mun lempihymiö. Asia selvä. Okei. Eli onko sinulla YouTubessa kanavaa? On kyllä. Kerropas nimi. Se on keijukainen.lps. Okei, tässä on jotain juttua. Okei, hei. Ei tarvi uudestella. Mikä on lempikarkkisi? Jäätellä. Okei. Voit lähteä. Osaatko piirtää? Olen kyllä taiteilija piirtämisessä. Kyllä osaan piirtää. Okei. Kiitos. Moikka. Osaatko uida? Tietenkin. Minä olen taitava uimaan. Minä olen jo ollut kisoissa ja olen voittanut monta kertaa. Uhu! Okei, kiitos. Tykkäättekö te musiikista ja minkälaisesta? Minä tykkään klassikasta ja hiljaisesta musiikista. Joo. Mä tykkään heavy metalista. Mua tiputettiin! Mua sattuu! Mitä harrastat? Juoksukisoja. Haluatko osata lentää? En kyllä haluaisi kylläkään osaa lentää. Ai, ok. Hei, eli kiitos kun katsoit tämän videon. Ja tilatkaa kanavaa ja painakaa peukkuja. Moikka! Moikka!